Olen Antti Halla Tampereen yliopistolta ja työskentelen Porissa yliopistokeskuksessa. Kuulun dataanalytiikkaa ja optimoinnin tutkimusryhmään, jossa on mukana erilaisissa tutkimus- ja kehityshankkeissa ja teen samalla omaa väitöskirjatutkimusta. Taustaltani on tietotekniikan diplomiinsinööri ja olen työskennellyt ohjelmistokehityksen parissa yli 15 vuotta. Viimeiset viisi vuotta olen keskittynyt dataanalytiikkaan ja erityisesti maatalouteen ja peltoviljelyyn liittyvien kysymyksiin selvittelyyn. Tutkin tietokoneavusteista päätöksentekoa peltoviljelyssä, eli tapoja yhdistellä ja hyödyntää eri tietolähteitä toiminnan suunnittelussa ja seurannassa laskennallisten mallien avulla. Viljelyn tehokkuus ja ympäristövaatimukset kasvaa jatkuvasti samalla kun ilmastonmuutos tuo mukaan omat ongelmaansa. Näiden haasteiden ratkaisuun tarvitaan paljon tietoa. Peltoviljely on monimutkainen kokonaisuus ja siitä saatava tieto on käytännössä aina vajavaista ja usein epätarkkaa. Lähtökohtana mulla kuitenkin on, että puutteellinenkin tieto voi auttaa parantamaan päätöksiä, kun apuna käytetään matemaattisia malleja. Nykyään puhutaan tietenkin yleisesti tekoälystä, mutta sen sanan takana voi olla hyvin erilaisia malleja, jotka yhdistelee mittausdataa, tilastotietoa, asiantuntijatietoa ja fysiikan lakeja. Tutkimukseni tavoitteena on näiden Erilaisten tietokoneavusteisten mallien parempi ymmärtäminen, erityisesti sen, miten epätarkka ja puutteellinen tieto vaikuttaa näiden mallien tulosten luotettavuuteen, ja osaako nämä mallit itse kertoa tästä epävarmuudesta. Väärässä ollessaankin tekoälymallit voi näyttäytyä hyvinkin varmoina, ja se on mielestäni iso ratkaisematon haaste laskennallisten mallien kehityksessä. Käytän erilaisia tilastollisia menetelmiä arvioimaan mallien käyttäytymistä testaa niitä simulaatioiden avulla erilaisissa kuvitteellisissa tilanteissa, jotta nähdään kuinka herkkiä niiden antamat tulokset on joillekin tietyille olosuhteille tai yksittäisille mittauksille. Se ottaa tulkitsemaan mallien tuloksia ja toisaalta ymmärtämään, missä tilanteessa ne saattaakin olla väärässä ja millä tavalla. Ymmärrys mallien käyttäytymisestä ja luotettavuudesta eri tilanteissa on tärkeää, jos niitä ajetaan käyttää päätöksenteon tukena. Toisaalta mallien kehittäjille tutkimus voi kertoa, missä on parannettavaa ja voisiko mallia vaikkapa yksinkertaistaa tai tehdä ymmärrettävämmäksi käyttäjille. Nykyään puhutaan paljon droneista, mutta ei ole selvää, miten niitä kannattaa käyttää peltoviljelyn tiedonhankinnassa, etenkin kun satelliittiteknologia kehittyy myös vauhdilla. Näiden yhdistämistä on jonkin tutkija seuraavaksi.